Giro Espoo 2017 lähtötunnelmissa. Ajetaan tämä 111 kilometrin lenkki Team Rynkeby Tampereen kanssa. Ja tän ajaa moni muukin Rynkeby joukkue. Taitaa olla kaikki muut paitsi Oulu Suomesta ajamassa. Eli paljon keltapaitoja tänään liikkeellä. Tervetuloa mukaan.
Näin aurinkoisessa tunnelmissa pyöräiltiin Kirre Espoo 2017. Kiitos kun olit mukana. Muista tilata kanava, niin nähdään taas ensi viikolla. Moris moris! Ja kun tuo YouTuben tilaajafiidi ei tunnu olevan mikään kauhean varmatoiminen systeemi, niin kun oot tilannut kanavan, niin kannattaa klikata tuota soittokellon kuvaa ja pistää täältä ilmoitukset päälle, niin saat ainakin tiedon sitten, kun kanavalle tulee uutta sisältöä.